Karl Marx perusti ensimmäisen vaimojen kierrätyskeskuksen. Ja nyt tätä kierrätyskeskusta johtavat ja jatkavat punavihreät voimat, jotka huutavat hiukan eri tavalla, mutta tarkoitus samaa. Marx huusi, että vaimosi ei ole sinun, vaan se on puolueen ja yhteiskunnan. Ja kun tämä Lenin matkusti Saksan ja Ruotsin läpi tuonne Haaparannan ja Tornionolle, niin siellä oli yksi huorovaunu mukana, jossa vaimot oli kierrätyksessä. Se kuului sosialismin luonteeseen, tämä perheen hävittäminen. Nyt sitä yritetty hävittää muun muassa monellakin eri tavalla. Muun muassa avioeroissa annetaan se lapsi näille, mieluummin näille naisfeministeille kuin miehelle. Ja nyt kun ei sitä perhettä saatu muuten tuhottua, niin otettiin tämä homotushommaa käyttöön ja sillä rumutetaan nyt sitten tämä avioliitto, perinteinen avioliittokäsitys niin kuin maanrakoon, koska se kuuluu sosialismin viholliseen, tämä perinteinen ydinperhe. Se ei ole koskaan ollut sosialismissa suosiossa, vaan se pitää äkkiä saada hajalle, ja punavihreät voimat nyt jatkavat tätä Marxin työtä tuhoamalla siis tämän perheen, tuomalla tämän niin sanotun tasa-arvoisen avioliittolain esille, jonka tarkoituksena on hämärryttää ja tuhota tämä ydinperhe lopullisesti, ja sitten sijoitetaan yhteiskunnan pakkohuostaanotot lapset homo- ja lesboperheisiin, ja lasten biologiset vanhemmat eivät mahda mitään. Tämä on mennyt aivan liian pitkälle tämä homotus jo, ja se nyt sitten täytyy tuonne muihinkin maihin tätä homotusta viedä. Muun muassa kirkko on sitä jo harjoittanut, kun yritti lähettää homopariin Kamputsean lähetystyöntekijäksi, mutta sieltä ne taisivat tulla postimerkin kerran takaisin, eivät ottaneet vastaan homosaarnaajia. Olisivat pilanneet vielä senkin maan. Tämä homotustauti on diagnostisoitu ja se on erittäin paha yhteiskunnallinen tauti. Tila, joka on kroonistunut, ja nämä homotusjärjestöt saavat valtiolta valtavat tukirahat. Jos rahahanat kierrettäisiin kiinni, niin tämä homorummutus voisi vähän laantua.